on video. Joo, okei. Okay. Tuota, Lilja, Anita, entä Flora? Flora, puhutko paljon suomea? Ei, vähän opet. Ei. Ei, vähän. Okei, okay, ei vähän, kyllä. Entä englantia, Flora? Vähän. English? Vähän, okei, okay, kyllä. Kyllä, asia selvä. Eli Flora, Lilja ja Anita. Kyllä. Ja Galina, tervetuloa. Valeria, tervetuloa. Joo. Kiitos. Ja Ekaterina myös on tervetullut. Okei, aloitamme. Vapaa-aika. Anita? Uh-oh. Joo. Okei. Vapaa. Oho. Vapaa-aika. Englanniksi, English, free time. Okei. Okay. Anita, ymmärrätkö? Ei. Lilja, free time, vapaa-aika. Okay. Free time. No school, no work. Today. Sorry? Today. No. Tämä, this word, tämä vapaa-aika. Okay. Vapaa, free. Free time. Okay. Joo. No school, no work. Kyllä. Okay. Joo. Kyllä. Flora, Lilja, ymmärrättekö? Vapaa-aika. Joo, kyllä. Free time. Free time, kyllä. Joo, vapaa-aika. Okei. Okay. Ja käydä. Käydä. Anita, kato. Yes. Joo, to visit, visit. To okay. Visit, käydä. Joo, to go to. Joo. Okei. Okei, käydä. Joo. Mä käyn. Minä käyn. Käydä. Minä, mä käyn. Joo. Plus missä. Missä. Where. Missä. Mä käyn. Missä. Okei. Okay. Joo. Missä. Kyllä. Flora. Kyllä. Yeah. Flora. Yeah. Joo. Yeah, okay. Tämä kuva. Picture. Kuva. Joo. Yeah. Kyllä. Yeah. Joo. Missä? Mikä paikka? Place. Place. Joo. Koulu, school, ei. Joo. Mikä? No. Kuntosali. Kyllä. Kuntosali. Joo. English, gym. Kuntosali. Gym, joo. Kyllä. Ei tarvi. No need gym. Kunto, sali. Joo. Kunto, sali. Okei. Okay. Kunto, sali. Anita. Okei, okay, kuntosali. Kuntosali, joo. Anita, sinä, joo, käydä. Käytkö sinä kuntosalilla? Ei. Ei, okei. Okay. Joo. Mä en käy. Kunto salilla. Salilla. Joo. Okei. Okay. Anita, lue. Read, please. Lue. Mä en käy kuntosalilla. Okei. Okay. Hyvä. Flora, sinä. Käytkö sä kuntosalilla? Mä en käy kuntosalilla. Okei. Okay. Entä Lilja? Lilja, käytkö sä kuntosalilla? Mä en käy kuntosalilla. Okei. Okay. Entä Galina? Galina, käytkö sä kuntosalilla? Galina? Mä en käy kuntosalilla. Okei. Okay. En noin. Valeria. Valeria, käytkö sä kuntosalilla?
Jo, mä käyn kuntosalilla kolme kertaa viikossa. Okei, okay. Tosi hyvä, kiitos paljon. Joo, mä käyn jo kuntosalilla kolme kertaa, three times a week. Joo, kolme kertaa viikossa. Viikossa. Kyllä, kyllä, kiitos paljon. Valeria käy kuntosalilla. Joo, hyvä. Oho, no, ei se mitään. Okei. Mikä paikka? Place. Flora. Lilja. Yeah. Valeria. Galina. Museo. Vai museo? Museo, kyllä. Mm. Museo. Onko hyvä? Hyvä paikka. Hyvä, vai? Tosi hyvä. Tosi hyvä. Paikka. Super. Super paikka, kyllä. Museo. Joo. Anita, lue. Museo. Museo, joo. Museo. Do you understand, Anita? Ymmärrätkö? Museo. Joo. Ymmärrän. Flora ymmärtää. Anita. Joo. Yeah. Yes, teacher. Joo. Okei. Okay. Museum? Museo, okei? Okei. Joo, museo. Onko hyvä, Anita? Is it good? Good place? Hyvä, ei? Hyvä. Hyvä, kyllä. Joo, se on hyvä. Anita, sinä, käytkö sä museossa? Joo. Joo, okei. Puhu. Mä. Okay. Mä, okei, okay. Okay. Käyn, joo, museossa, joo, museossa, kyllä, mä käyn museossa, joo, käyn museossa, okei, okay. Entä Lilja? Käytkö sinä museossa? Minä en käy museossa. Okei. Onko huono paikka? Huono? Ei, hyvä? Ei. Minä en ole käynyt museossa. Okei. Joo. No, entä? Minä asun kylässä. Okei. Joo. Kylässä ei. Asun maalla. Maalla. Oh, joo. Kylässä ei. Mm. Joo. Käyn, sorry. Asun maalla. Joo, asun maalla. Okei. Okay. Joo, ei kaupunkissa, maalla. Joo. Maalla. Kyllä. Okei. Okay. Entä Flora? Käytkö sinä museossa? En käy museossa. Okei. Okay. Koska minä asun maalla. Okei, okay. Hyvä. Joo, mä en käy museossa. Joo, koska sä asut maalla. Joo, kyllä. Anita? Yes. Missä sinä asut? Maalla, kaupunkissa, city? Sinä asua to live. Mä asun Sri Lankassa. Okei, okay, joo. City? Kaupunkissa? Ei? Columbus. Okay. Joo, okei. Okay. Kato. City? In the city? Kaupunkissa? Kaupunki? Ei? Ei. Okei, okay, ei kaupunki. Joo. Sri Lanka City. No. Ei. Okei. Okay. Odota. Wait. Joo. Kaupunki. Okay. Oh. Joo, tämä. Kaupunki, sinä. Yes. Joo, okay. Kaupunki, kyllä. Mm-hmm. Tai maalla. Odota. Wait. Joo. Maalla. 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 Anita.
Maalla. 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 Kyllä. Sinä, asutko? Do you live? Asutko maalla, Sri Lankassa? Maalla. Joo. Maalla. City, maalla. Ei. Sinä, kaupunki, ei. Mä asun. Okei. Okay. Mä asun. Ei. Okei. Okay. Mä asun. Joo, joo. Mä en asu kaupunkissa. Okei. Okay. Mä en. Yes, right? Okei. Okay. Joo, en asu kaupunkissa. Joo. Mä asun maalla. Joo. Okei. Okay. Okei. Okay. Okay. Kyllä, maalla. Kyllä. Okay. Joo, kiitos. Maalla. Joo. Maalla. Kyllä. No niin. Anita. Yes. Joo. Mikä paikka? Place. Tämä. Okei. Okay. Missä? Museo. Kyllä. Joo. Museo. Okei. Okay. Ja tämä kuntosali. Joo. Kuntosali. Okei. Okay. Kuntosali. Kuntosali. Joo. Kyllä. Mhm. Tämä. Joo, kuntosali kyllä. Tämä, Flora. Mikä paikka? Please. Kirjahylly. Joo, kirjahylly, okei. Okay. Mutta ei kuntosali. Tämä ei kuntosali. Ei ole. Joo. Kirjakauppa. Hyvä. Joo. Kirjasto. Library. Kirjasto. Kirjasto. Joo. Kirjasto. Kirjasto. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Onko hyvä paikka? Kirjasto. Hyvä vai ei? Hyvä. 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 Kirjasto. Anita, ymmärrätkö? Yes. Understand? Yes? Do you understand? Joo. Joo. Okei. Joo, kirjasto, kyllä. Anita, käytkö, käytkö sinä kirjastossa? Joo. Joo. Okei. Joo. Mä käyn kirjastossa. Kirjastossa. Joo. Mä käyn missä? Missä? Kirjastossa. Okei? Okay. Joo. Kirjastossa. Joo. Flora? Yes. Käytkö sinä kirjastossa? Mä en käy kirjastossa. Mm-hmm. Koska ei ole kirjastossa maalla. Okei. Okay. Joo. Koska ei ole kirjastoa. No, kirjastoa. Maalla. Joo, täällä. Kyllä. Okei. Okay. Joo, ei kestä. Lilja, käytkö sinä kirjastossa? Mä en käy kirjastossa myös, koska maalla ei ole kirjastoa. Okei. Okay. Joo, siellä. Eli sinä puhut. Täällä, here. Joo. Täällä ei ole kirjastoa. Joo, maalla. Ei ole kirjastoa. Okei. Ei ole. Joo, kiitos. Hyvä. Kuntosali, museo, kirjasto. Tämä ei ole kuntosali, ei ole kirjasto, ei ole museo. Shopping center? Joo. Flora, Galina, Valeria?
Sorry. Tavaratalo. Tavaratalo. Okay. Ostoskeskus. Kyllä. Joo. Tai kauppa. Kauppakeskus. Joo. Kauppakeskus. Kauppa. Shop. Anita. Joo. Kauppa. Kauppa. Center. Keskus. Keskus. Kauppakeskus. Joo. Do you understand, Anita? Ymmärrätkö? Yes. Joo. Okei. Okay. Yes. Sinä. Käytkö kauppakeskuksessa? Joo. Joo. Okei. Okay. Joo. Uhu. Mä. Käyn. Kauppakeskuksessa. Joo. Kauppakeskuksessa. Joo. Keskuksessa. Keskuksessa. Joo. Kyllä. Joo, tosi hyvä, kyllä. Okei. Okay. Entä Flora? Sinä käytkö kauppakeskuksessa? Flora? Mä en käy. Käyn kauppakeskuksessa. Joo. Miksi? Why? Joo. Täällä on ei ole kauppakeskuksessa. Kauppakeskuksessa. Joo. Joo. Kyllä. Hyvä. Nyt hyvä. Flora. Nyt hyvä, kyllä. Ei ole sitä. Ei. Kauppakeskusta. Ei ole. Ei. Okei. Okay. Hyvä, mutta Anita käy kauppakeskuksessa. Joo, Flora ei käy. Joo. Ei. Entä Lilja? Käytkö sinä kauppakeskuksessa? Joo, kyllä. Mä käyn kauppakeskuksessa, jos mä menen kaupunkiin. Okei, okay. Kyllä. Mikä kaupunki? Kaupunkin nimi? Ah, joo. Yangon kaupunkiin. Minä asun Myanmarissa. Joo. Yangonissa, Myanmarissa. Kyllä. Joo. Minulla on paljon opiskelijoita. A lot of students from Myanmar. Myanmarilaisia opiskelijoita, niitä kyllä. Okei, okay. Myanmarissa. Joo, kiitos. Joo, hyvä. Okei, okay. Kahvia. Joo, mikä paikka? Ei ole kauppakeskus, ei ole kirjasto, ei ole kuntosali, ei. Kahvila, kyllä. Kafe, Anita. Okay. Joo. Kahvila. Anita, Kafe. Lue. Joo. Kahvila. Kahvila. Joo, kafe. Okei. Okay. Sinä, Anita, käytkö sinä kahvilassa? Joo, mä käyn. Kahvilassa. Hyvä. Kahvilassa. Joo. Kahvilassa. Joo. Mä käyn kahvilassa. Joo. Okei. Okay. Juotko, Anita? To drink? Juotko sinä kahvia? Joo. Joo. Onko kahvi hyvä? Onko? Hyvä. Joo, kahvi on hyvä. Kyllä. Kahvi on hyvä. Joo, kahvi on hyvä. Kyllä. Flora? Yeah. Flora, onko kahvi hyvä? Hyvä. Hyvä, okei. Okay. Juotko sinä
Juotko sinä, Flora, kahvea? Joskus. Mä juon kahvea joskus. Joskus. Sometimes. Joskus, kyllä. Lilja? Onko kahvi hyvä? Juotko kahvea? Kahvi on hyvä, mutta mä en juo kahvia. Okei. Mä en juo kahvia. Käytkö sinä kahvilassa? Mä en käy kahvilassa. Hyvä. Okei. Mä en käy kahvilassa. Mä en juo kahvia. Kiitos. Kyllä. Okei. Tämä ei ole kahvila, ei ole museo, ei ole kuntosali, ei. Leikkipuisto. Kalina. Leikkipuisto, ei. Ei. Kalina, Valeria, apua, help. En muista. Okei, Valeria ei muista, Kalina, ei. Mä en muista. Ei mitään, ei ole mikään katastrofi, kyllä. Se on huvipuisto. Huvipuisto, kyllä. Huvipuisto. Huvipuisto. Anita, lue. Huvipuisto. Huvipuisto. Puisto. Park. Puisto. Huvipuisto. Kyllä. Käytkö sinä, Anita, huvipuistossa? Mä käyn huvipuistossa. Okei. Mä käyn. Onko se hyvä? Hyvä. On, kyllä. Lapsille. Lapsi. Kid. Child. Lapsille. Yeah. Ja adults, aikuisille, on Laps. Hyvä. Lapsille, on super place, super paikka. Super hyvä, kyllä. Okei. Okay. Laura, käytkö sinä huvipuistossa? Mä en käy huvipuistossa. Okei. Okay. Onko sulla lapsia, Flora? Ei. Lapsi? Ei. Okei. Okay. Ei. Joo. Sano, mulla. Mulla ei. Mulla ei. Ole. Mulla ei. Kupi. Ole. Ei ole lapsi. Ei ole. Lapsi. Ei ole lapsia. ei. Kyllä. Mulla ei ole lapsi. Hyvä. Okei. Okay. Joo. Lilja, onko sulla lapsia? Ei. Minulla ei ole lapsia, koska olen nuori. Oletko 18, Lilja? Kyllä. Olen 18. Okei. Okay. Joo, 18 vuotta. 18-vuotias. Nuori nainen. Tyttö, ei ole lapsia. Käytkö sä huvipuistossa, Lilja? Kyllä, mä käyn huvipuistossa, jos mä menen kaupunkiin. Okei. Jangonissa on. Jangonissa on huvipuisto. Mutta täällä ei ole huvipuistoa. Okei. Siellä maalla ei ole. Mutta Yangonissa, Myanmarissa, on huvipuisto. Okei. Entä Sri Lankassa? Anita, onko huvipuisto? Yes, do you have it there? Yes. Sri Lankassa. Okei. Yes. On. Kyllä. Onko iso vai pieni? Iso vai pieni? Pieni. Small, big. Iso. Iso. On iso, kyllä.
Hyvä. Joo. Tämä. Okei, tämä on hotelli. Joo. Ja tämä ravintola. Ravintola. Place where can eat good food. Tosi hyvä paikka. Joo. Kyllä, ravintola. Joo. Joo, hotelli. Hotelli ja ravintola. Kyllä. Ravintola. Joo. Joo, tämä on hotelli. Hotelli. Okei. Okay. Ja tässä on ravintola. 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 Joo. Good food. Hyvä ruoka. Joo, hyvä ruoka. Nam nam. Anita, käytkö sinä ravintolassa? Joo. Syömässä, sori. Ei? Joo, yes. Okei. Okay. Odota. Wait. Odota. Ravintola. Kuva, picture. Joo, ravintola. Ravintola, tämä, okei, okay. Nam nam, okay. Joo, ravintola, kyllä, joo, joo, puhu, mä en käy, joo, en käy, ravintolassa, kyllä, joo. Ravintolassa. Joo. Ravintolassa. Okei. Okay. Why? Miksi? Kaukana, Anita. Far. Yes. Kyllä. Kyllä. Ravintola on kaukana. Kyllä. Joo. Hyvä. Hyvä. Okei, okay. Flora. Käytkö sinä ravintolassa syömässä? Nam nam. Flora. Mä käyn ravintolassa joskus. Okei. Okay. Ravintolassa joskus sometimes. Joo. Joskus. Okei. Okay. Joo. Missä sinä asut? Flora, missä sä asut? Maassa. Maalla, okei. Okay. Maalla. Joo, asutko Suomessa? Finland? Ei, Myanmarissa. Myanmarista. Okei. Okay. Kyllä. Joo, myanmarilainen opiskelija. Kyllä. Joo, kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Onko se kaukana, Flora, ravintola? Ai. Kyllä. Okay. Kaukana. On kaukana, kyllä. Kyllä, joo. No entä Lilja? Lilja? Joo. Käytkö sinä ravintolassa? Joo, mä käyn ravintolassa kerran kuukaudessa. Okei, okay. One time a week. Joo, kerran kuukaudessa, kerran kuussa. Kerran kuussa, joo. Okei. Okay. Onko se kaukana, 100 kilometriä? Ei. Ei. Lähellä. Lähellä. Lähellä, joo. Kuinka monta kilometriä, Lilja? Noin. 1 kilometriä. Okei, okay. Joo, 1 kilometri. Joo. Joo, tosi lähellä. Joo, joo, tosi lähellä. Tosi lähellä, kyllä, okei, okay. Hyvä. Joo, okei. Okay. Jooga. Jooga. Onko hyvä? Onko? Is it? On hyvä. Anita, sinä? Harrastatko sinä jooga? Ei? Yes. Yeah, okei. Okay. Okay. Joo.
mä harrastan, harrastan joogaa. What is? Jooga. Sinä, you do it, you know? Okay. Joo, okei? Okay. Okay? Joo. Okay. Joo, ja se on hyvä. Se on hyvä. Hyvä. Joo. Lue, Anita, lue. Mä harrastan jooga. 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 Kyllä. Joo. Missä? Where? Missä? Kotona? Home? Koti? Kotona? Ei? Kotona. Kotona. Okei. Okay. Kotona. Joo. Koti. At home. Kotona. Joo. Kotona. Kyllä. Kotona. Joo. Missä? Kotona. Joo. At home. Kyllä. Laura? Jooga? Ei? Laura? Ei? Mä harrastan jooga. Okei. Okay. Kotona? Kotona. Kyllä. Joo. Kotona. Onko se hyvä? Hyvä. On hyvä, kyllä. Jooga. Entä Lilja? Joo. Harrastat jooga? Mä myös harrastan joogaa. Okei. Okay. Missä? Missä? Kotona. Kotona. Kotona, kyllä. Minä, mä opettaja. Ei, mä en harrasta. Mä en harrasta joogaa. Joo. No time. Ei ole aikaa. Time, ei. No time. Ei ole aikaa. Joo. Kyllä. Mutta se on hyvä. On hyvä. Kyllä. Galina, harrastatko sä joogaa? Mä harrastan joogaa, mutta tosi harvoin. Okei. Ootsä kotona silloin, kun sä joogaat, vai ootsä ulkona, Galina? Kotona. Kotona, okei. Okay. Ei ulkona. Joo. No outside. Ei ulkona. Kyllä. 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 Joo. Nyt, Galina, kaikki paikat. Joo. Voitko puhua, Galina, mikä paikka? Please. Mikä paikka tämä? Kuntosali. Kuntosali. Minä kirjoitan. Joo. Kuntosali. Oho. Ihan pieni hetki. One second. Kuntosali. Joo. Kyllä. Tämä. Mikä? Museo. Museo. Joo. Museo. Hyvä. Ja tämä. Huvipuisto. Huvipuisto, kyllä. Huvipuisto. Huvipuisto. Ja tämä? Kahvila. Kahvila. Joo, se on kahvila. Kahvila. Kyllä. Ja tämä? Kauppakeskus. Kauppakeskus, ostoskeskus, kyllä, mutta se on vaikea. Difficult. Joo. Kauppakeskus. Kyllä. Okei, tämä? Mikä paikka? Kirjasto. Kirjasto, kyllä. Kirjasto. Joo. Ja tämä? Mikä paikka? Jooga. No. Kotona. Mikä paikka? Place. Ko? Home? Ko? Koti. Joo, koti, kyllä. Koti, kotona. Missä kotona? Mm-hmm. Joo. Mikä paikka? Mikä? Koti, kyllä. Okei. Okay. Ja vielä yksi. Tämä. Ravintola. Joo, hotellissa. Ravintola. Joo. Okei. Okay. Kiitos paljon. Anita? Yes. Joo. Lue kaikki. All. Lue. Kuntosali. Okei. Okay. Museo. Museo. Joo. Ravintola.
Ravintola. Joo. Huvipuisto. Hyvä. Kahvila. Kahvila, joo. Koti. Koti. Kirja. Kirjasto. Kirjasto. Kauppa. Kauppakeskus. Keskus, kyllä. Joo, shopping center. Kauppakeskus, kyllä. Kauppakeskus. Joo. Nyt puhu, Anita. Mä käyn. Ja tämä. Joo, puhu. Mä käyn. Mä käyn. Joo. Missä? Huvi. Kahvila. Kahvi. Joo. Kahvilassa. Kahvilassa. Okei. Okay. Kahvilassa. Joo. Kirjastossa. Kirjastossa. Joo. Kauppakeskuksessa. Hyvä. Joo. Kauppakeskuksessa. Your favorite. Joo. Kauppakeskuksessa. Joo. Okei. Okay. Kuntosalissa. Kuntosalilla. Joo. Joo. Kuntosalilla. Kuntosalilla. Okei. Okay. Sometimes. Sometimes. Joskus. La. Joo. Okei. Joo. Okay. Joo. Kuntosalilla. Okei. Okay. Museossa. Joo. Museossa. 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 Joo. Ravintola. Ei. Okei. Okay. Joo. Mä en. Joo. Mä en käy. Ravintola. Ravintolassa. Hyvä. Kyllä. Mä en käy. Ravintolassa. Joo. Ravintolassa. Okei. Okay. Joo. Okay. Mä käyn. Joo. Mä en käy. Okei. Okay. Tämä mä käyn. Käyn. En käy. Okay. Joo. Joo, en käy. Mä käyn, mä en käy, okei? Okei. Okei. Kyllä. Hyvä. Joo. Mm-hmm. More places. Lisäpaikkoja. Lisä. Ahaa. Laura, Lilja. Mikä paikka? Place? Museo ei. Kuntosali ei. Ravintola ei. Elokuva. Teatteri. Ei elokuva. Tämä. Teatteri. Joo. Teatteri. Anita, do you understand? Yes. Theater. Joo. Teatteri. Teatteri. Okei. Okay. Anita, okei? Okay? Okei. Okay. Joo, se on ok. Okei. Okay. Teatteri. Joo. Odota. Ehkä noin. Joo. Teatteri. Käytkö sinä, Anita, teatterissa? Käytkö teatterissa, Anita? Ei. Oh, yes. Joo. Puhu. Mä käyn. Mä käyn teatterissa. Joo, teatteri. Onko kaukana? Kaukana. Lähellä. Okei. Okay. Puhu. Teatteri on. Teatteri on lähellä. Joo. Teatteri on lähellä. Mm. Kuinka monta kilometriä, Anita? 2 kilometriä. 1. Okei. Okay. 1 kilometri. Joo. Joo. 1 kilometri. Joo. Okei. Okay. Joo, 1 kilometri. Tosi lähellä. Kyllä. Joo, kiitos. Flora?
Käytkö sinä teatterissa? Mä käyn. Käyn. Teatterissa. Joo. Joskus. Okei. Okei. Onko se kaukana? Vai lähellä? Kaukana. Kaukana. Okei. Se on kaukana. Se on kaukana. Kuinka monta kilometriä? 50, 100. Joo, kyllä. Kyllä. Joo, 100. 100 kilometriä. Niinkö? Joo, Flora. Joo, kyllä. Joo, kyllä. 100 kilometriä. Okei, kyllä. Hyvä. Joo, teatteri. Entä tämä? Ei ole teatteri. Ei ole teatteri. Elokuva. Elokuvi. Ei. Joo, elokuva, teatteri. Elokuva, movie, cinema. Joo. Leffa. Leffa. Flora, Lilja. Leffa. Leffa. Joo. Leffa. Leffateatteri. Joo. Kyllä, se on leffateatteri. Elokuva, teatteri. Odota. Elokuva, teatteri, joo. Elokuva, Anita, cinema, okei? Okay? Okei, okay, joo. Käytkö sinä elokuvateatterissa, Anita? Ei? Joo, sinä, käytkö? Okei. Mä käyn. Okei. Elokuva, teatterissa. Kyllä, kyllä. Joo. Onko se lähellä vai kaukana? Lähellä. Lähellä. Joo. Yksi kilometri? Niinkö? Ei? On lailla kaksi. Kaksi. Kyllä. Joo. Pari. Couple. Pari. Pari kilometriä. Joo. Pari. Kaksi. Kyllä. Kaksi. Joo. Kaksi kilometriä. Joo, joo. Hyvä. Okei. Okay. Kiitos. Lilja, käytkö sinä elokuvateatterissa? Kyllä. Käytkö sinä leffassa, Lilja? Mä käyn leffassa. En kuule. Oh, anteeksi. Mä käyn leffassa. Okei. Okay. Joo. Onko se elokuvateatteri leffa lähellä? Ei ole lähellä. Okei. Vaan kaukana. Joo, kaukana. Se kaukana. Ei ole lähellä, vaan kaukana. Joo, vaan kaukana. Okei. Kuinka monta kilometriä? 100, 200, 300? Ehkä 80 kilometriä. Okei. Okei, kaukana, joo. Joo. 80 kilometriä, joo. Kyllä. Okei, hyvä. Tämä paikka. Ei ole huvipuisto, ei ole kirjasto, ei ole museo. Leikkipuisto. Puisto. Se on matsa. Metsä. Anteeksi? Leikkipuisto. Joo, leikkipuisto. Joo. Leikki. Leikki. Lapset. Lapset leikkii. Kids play. Children play. Anita, okei? Okay? Joo. Okei. Okay. Joo. Leikki. Valeria, kiitos paljon. Kyllä. Joo. Leikkipuisto. Valeria, onko sulla lapsia? Minulla ei ole lapsia. Ei ole lapsia. Oot sä nuori nainen? Olen 12-5 vuotta vanha. Okay. Olet kyllä nuori. Joo, aika nuori. Yes. Leikki, puisto. Onko Galinalla lapsia? Galina, joo, onko lapsia? Minulla on lapsia. Joo, kaksi, kolme. Kaksi. Kaksi lasta. Joo, joo. Onko ne aikuisia, Galina?
Joo, aikuisen. Aikuisen, kyllä. Mulla 16 vuotta vanha. 16, niinkö? 16, joo. Aha, okei, ei ole aikuinen vielä. Ei ole, ei ole. Nuori, kyllä, nuori. Joo, teini, teenager, teini, joo. Mun vanhin tyttö, 18, on 18. Hey, me. Galina? Joo. Joo. Käytkö sinä leikkipuistossa? Mä en käy leikkipuistossa. Miksi? Koska minun lapset on isoja, kyllä. Lapset, ne on isoja, 16-vuotias kyllä. Entä tuota, oli kaksi. Entä toinen? Kuinka vanha toinen lapsi on? Sama. Minulla on kaksoset. Okei, kyllä. Onko poikea vai tyttöjä? Tyttöjä. Okei, kyllä. Eli ne on isoja ja siksi, that's why, siksi sä etkä ole leikkipuistossa. Joo, kyllä. Kiitos paljon. Entä Valeria, käytkö sä leikkipuistossa? Mä en käy. Miksi? En tiedä. Joo. No ehkä koska sä et ole lapsi. Joo, sinä, ehkä. Joo, sinä et ole lapsi, kyllä. Kyllä, kiitos. Anita, käytkö sä? Okei. Leikki. Lapsi. Joo, leikki puistossa. Yes? Mä käyn leikki puistossa. Okei, joo. Mä käyn leikki puistossa. Joo, puistossa. Okei. Joo, onko sulla lapsia, Anita? Lapsi. Kid? Lapsi. Child? Kid? Yeah. Onko sinulla, Anita, lapsia? Lapsia. Joo, lapsi, tämä, lapsi. Do you have? Onko sulla lapsia, Anita? Ei. Ei? Ei. Okei. Joo, kyllä. Do you understand, Anita? Ymmärrätkö? Joo, okei, kyllä. Hyvä. Joo, miehiä, men, ei ole miehiä, eli ehkä ei jalkapallo, tämä. Football, jalkapallo, ja jääkiekko, tämä on se jääkiekko, halli, place, paikka. Joo, ei ole kirjasto, ei ole elokuvateatteri, tämä, se on jääkiekko, halli, joo. Entä tämä paikka, ei kirjasto, Galina? Ei ole kirjasto, ei ole elokuvateatteri. Mikä paikka? Valeria, Galina? Se on kenttä. Kyllä. Kenttä tai pelko. Urheilu, sport. Urheilu, kenttä. Joo, Valeria, kyllä. Urheilu, sport. Anita? Okei, joo. Sport, urheilu. Kenttä. Joo.
Urheilukenttä, kyllä. Joo. Anita, jalkapallo, sinä pelaatko? Do you play football? ei? No. Okei, okay. ei. Joo. Mä en pelaa. I don't play. Joo. Mä en pelaa jalkapalloa. Joo, football. Okei. Okay. Anita, no important word for you. No. Ei. Joo. So no need keep in mind. Joo. Okei. Hyvä. Kyllä. Mikä paikka tämä? Flora, Lilja, Kalina, Valeria. Meri. Merenranta. Kyllä. Joo. Minä kirjoitan ranta. Easy. Joo. Helppo sana. Ranta. Ranta. Joo. Ranta. Ranta. Okei. Okay. Flora, käytkö sinä rannalla? Kyllä. Minä käyn rannalla joskus. Okay. Joskus. Onko se kaukana? Kaukana. Onko se kaukana, Flora? Kaukana. Okei, joo. Mä käyn rannalla. Joskus, sometimes. Joo, se on tosi kaukana. Flora, tosi kaukana, kyllä. Joo, kyllä. Tosi monta kilometriä, many monta kilometers. kyllä. Joo, onko siellä meri? See, Flora? Kyllä. Okei, okay. Joo, on meri Myanmarissa. Joo. Monta. Ahaa, monta merta. Kyllä. Oho, 2? 5? Ehkä. 5. 5, 6. Okei. Meri, Flora, see, okei? Okay? Joo. Ymmärrätkö? Do you understand? Yes, Flora? Yes. Okei, okay. Joo, Meri. Okei. Myanmarissa. Ranta. Okei. Meri, onko 1? Meri. Kyllä. Okei. No niin, 1 meri, joo. Mutta monta. Rantaa. Kyllä. Monta rantaa. No niin, joo, kiitos, kyllä. Hyvä, joo. Lilja. Joo. Joo. Käytkö sinä rannalla? Joskus mä käyn rannalla. Joo, onko se kaukana? Joo, se on todella kaukana. Todella kaukana, joo, todella, joo, tosi, todella, hyvä, todella, tosi. Englanniksi, English, very far, joo, tosi kaukana, todella kaukana. Okei. Okay. Hyvä. Ja 1 meri, onko, Lilja? Onko 1 meri siellä, Lilja? Ehkä 3 merta. Okei. Missä? Myanmarissa. Joo. Missä, Lilja? Myanmarissa ehkä 3 merta. Joo. Flora puhuu, Flora sanoo 1 Myanmarissa. Lilja sanoo
Lilja puhuu kolme merta. Okei, kyllä. Kiitos. Anita? Joo. Mä oon rannalla. Joo. Joo. Onko se kaukana? Kaukana. On lähellä. Lähellä, joo. Kyllä. Anita, onko Sri Lankassa yksi meri? Yksi meri, okei. Joo. Yksi meri, meni. Monta rantaa. Monta. Okei, kyllä. Joo. Se on uimaranta. Joo. You can swim. Joo. Voit uida. Uida. No, ei. No. Okei. Sinä kävelet. Yes, walk. Okei. Kyllä. Mä kävelen rannalla. Joo, kävellä. To walk. Okay. Joo, okay. By foot. To go by foot. Joo. Mä kävelen. Lue, Anita. Joo, kävelen rannalla, kyllä. Kyllä. Hyvä. Okei. Tanssi. Tanssi. Anita, tanssitko sinä? Tanssitsä. Joo. Kyllä. Joo. Okei. Joo. Mä tanssin. Tanssin. Okei. Missä, Anita? Rannalla, kotona? Rannalla. Ei rannalla. Kyllä. Kotona. Kotona. Yes, hyvä. Okei. Kyllä. How often? Kuinka usein, Anita? Sinä tanssit? Joo. Joka päivä, every day. Sinä tanssit. Joo, ei? No, ei. Ei. Seldom? Okei, ei joka päivä. No, every day. Joo, ei joka päivä, kyllä. Mä en tanssi joka päivä. Joo, mä en tanssi joka päivä. Joo. Mä en tanssi joka päivä. Joo, I don't dance every day. Okei. Okay. Joo. Joo. Kyllä. Flora? Kyllä. Harrastatko sä tanssi? Mä tanssin kotona joka päivä. Joka päivä. Aamulla. Okei. Se on hyvä. Se on kiva. Hyvä. Joo, superhyvä. Kyllä. Tanssitko sinä yksin? Flora, sinä yksin. Sinä tanssitko yksin? You only? Joo. Iso siskoni kanssa. Okei. Joo, iso siskon kanssa. Joo. Mä tanssin mun iso siskon kanssa. Kyllä. Kyllä. Joo. Hyvä. Kiitos. Lilja. Joo. Tanssitko sä? Joo, kotona. Kyllä. Joo. Mä tanssin kotona kuulen musiikkia. Okei. Kuuntelen. Kuuntelen musiikkia. Joo, kuuntelen. Kyllä tämä. Kuuntelen musiikkia. Joo, ja tanssin. Joo. Kyllä. Samalla. Same time. Joo. Tanssin samalla. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Anita, Flora, Lilja, Valeria, Kalina. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Nähdään ensi viikolla. Joo.
Tervetuloa ensi viikolla. Nähdään. Kiitos. Kiitos paljon. Thank you.